Kiitos Paula, kiitos THL, Pasi ja muut, jotka olivat järjestämässä ja toimihankkeen Liisalle, että pääsin tämmöiselle asiantuntevalle yleisölle kertomaan ajatuksia sosiaaliturvan uudistamista. Mun täytyy alkuun vähän pohjustaa, että minkä takia minulta ei tule kauhean lennokkaita uudistusajatuksia. Ja johtuu ehkä tähän meidän kuitenkin työpaikan luonteeseen, että mä en nyt kyllä perusturvaa valitettavasti niin kuin ehdota uudistettavaksi mitenkään radikaalisti, mutta mä koitan kertoa ehkä, että minkä takia ja mitä. Mennään alkuun tässä vähän niin kuin nopeammin nämä, koska tuli toive, että käydään tosiaan sitä näitä malleja ja niiden etuja vähän tarkemmin läpi, että käytetään siihen ja kysymyksiin aikaa sitten. Tämmöinen lyhyt jako tässä näin mulla on ja sieltä niin kuin painotus on tuonne loppupäähän. Ja tässä oli pari kysymystä, että pitäisikö perusturvaa yksinkertaistaa. No sen mä uskaan sanoa, että kyllä pitäisi. Ja toinen oli sitten yksilö, että voiko yksilö versus perhekohtaisuudesta niin kuin tehdä siirtymiä. Ja siihen ehkä vastaus on, että voi, mutta ja niin edelleen. Se on sitten jo haastavampi. Tässä on nyt ehkä se, minkä takia mä haluan kertoa se meidän näkökulma, että Kelan yhtenä tehtävänä on ihan meidän Kela-lain mukaan tehdä perusturvaa koskevia ehdotuksia lainsäädännön kehittämisessä silloin, kun se koskee niin kuin meidän toimeenpanemaa. Eli tässä tulee jo niin kuin ensimmäinen reunaehto, että koitetaan pysyä siinä, missä meillä on niin kuin osaamista. Ja tämä lain hallituksen esitys nimenomaan niin kuin tätä meidän valtuutta kautta sitä, että mitä meidän tulee tehdä, niin se on kuvannut niin, että kun meille kertyy tätä tietoa tästä toimeenpanosta, niin sen hyödyntäminen tässä sosiaaliturvan kehittämisessä edellyttää, että me siitä tehdään tilastoja, tehdään tutkimusta ja tehdään kehittämisehdotuksia. Marssijärjestys sinänsä on hirveän selvä, että me voidaan tehdä ehdotuksia vaikka kuinka paljon siitä ja STM ottaa sieltä sit mitä ottaa ja menee eteenpäin, mutta mä näen ehkä, että tämä on sellaista tiedolla palvelua suhteessa STM:ään ja hallituksiin ja eduskuntaan yleensäkin. Ihan sitä tiedolla palvelua, mitä THL tekee, mutta me ehkä optimitilanteessa tuetaan toinen toisiamme niin kuin hyvin, että THL vähän niin kuin ulkopuolelta katsoo, meillä on oma tutkimus, joka katsoo siitä toimeenpanosta vähän ulkopuolella, mutta kuitenkin se yhteys on hirveän tiivis siinä sitten. Ja valiokunta, niin kuin vielä oli sanonut, että toimivuus ja vaikutukset, niin sen takia tämä on myös merkittävä tehtävä tämän meidän toimeenpanotehtävän lisäksi. Pikkasen täytyy palata strategiaan, että mitä me halutaan, niin jos miettii tätä lainsäädännön kehittämistehtävää meidän strategian näkökulmasta, niin oikeastaan niin kuin meillä on asiakasnäkökulma, että sellaisia ehdotuksia me voidaan tehdä, jotka parantaa asiakkaiden asemaa. Toinen on sitten se niin kuin lain tarkoituksen toteutuminen. Että jos on hyvä tarkoitus, vähimmäisturvan antaminen tai työllistyminen tai kuntoutuminen, niin tehdä ehdotuksia, että jos me havaitaan, että tämä ei toteudu X, Y, Z syystä, esimerkiksi nyt lainsäädännön jostain kohdasta. Täällä on puhuttu palvelut ja etuudet. Meillä on esimerkiksi kuntoutuspalvelu ja kuntoutusraha, missä ne menee käsi kädessä, mutta tälläkin hetkellä ne menee oikeastaan vain osittain käsi kädessä, että koko kuntoutumisajalta ei saa, vaan saa ehkä kuntoutusjaksolta, ja sitäkin täytyy sitten niin kuin arvioida, että onko se järkevää. Ja yhteistyökykyinen, uudistuva, arvostava, osaava, nämä meidän arvot, jotka tuossa sillassa, niin sitähän tämä on, että yhteistyöllä koitetaan tiedolla auttaa sitten päätöksentekijöitä. Eli nämä arvot, kaikkeen meidänkin talossa uudistetaan strategiaa ja kaikkea, mutta nämä arvot on pysynyt tosi pitkään. Et mä muistan, mä yhden päivän yli 10 vuotta sitten, 15 vuotta, niin istuin opettelemassa näitä ja sillä opilla mäkin muistan nyt nämä, että mutta ne on mun mielestä hyvät ja aika yleismaailmalliset. No, meillä on nykyään strategiset tavoitteet määritelty, että miten kohti meidän visiota päästään. Ja siellä on
asiakaskokemus, luotettava ajantasainen tieto, vastuullinen vaikuttaminen ja sitten, että meidän täytyy sisäisesti myös uudistua. Ehkä loppuun päästään sinne sitten taas, tuossa oli jo edellisessä hyvässä esityksessä niitä haasteita, mitä yhteiskunnassa yleensäkin on, ja se heijastuu kyllä sitten myös meihin. No, mistä se meidän osaaminen tulee, niin tuolla oli eilen kesken yhden tilaisuuden niin toimittajalta viesti, että nyt hän haluaa tietää, monta etuutta Kelassa on. Heti tänne se tieto, monta etuutta. Mä sanon, että se vähän riippuu siitä, että miten se lasketaan ja sitten, että onko etuuden osat vai niin poispäin. Ja se oli vähän aikaa tyytyväinen, kun mä laitoin Excelin, missä oli 49 etuutta ja etuuden osaa, että se näyttää suunnilleen sitten tolta. Mutta näitä voi ryhmitellä, niitä on tietyllä ryhmittelyllä vielä enemmänkin. Ja tästä jos me mennään eteenpäin, niin kun, että mitä se toimeenpano on, niin tässä on verrattu koko Suomen alueella, eli meillä kertyy niin kun ympäri Suomeen siitä asiakaspalvelukontakteista sitä tietoa. Meillä on aika kattava verkko, vaikka me kuinka mainostetaan ja ollaan hyviä sähköisissä palveluissa, niin sitä kohtaamista kuitenkin tapahtuu päivittäin joka puolella Suomeen. No, euroina ja näinä etuuksina, niin puhutaan 15 miljardista eurosta. Se on iso raha. Ja kun mua haastetaan, mä oon nyt vaikuttavuuden muutosjohtaja, haastetaan, mitä se tarkoittaa, ja nyt halutaan lisävaikuttavuutta, niin mä sanon, että se on hyvä asia, mutta meidän pitää muistaa, että meidän nämä perusetuudet jo sinänsä on vaikuttavia. Mä uskon siihen tosi paljon, että ne on tätä turvaa tähän yhteiskuntaan luomassa. Et vaikka niin kun sit yhteistyöllä saadaan lisävaikuttavuutta ja kehittämistyöllä uusilla palveluilla, niin ihan nämä perusetuudet, niin mä pidän näitä hyvin tärkeinä. Ja ehkä palaan siinä kehittämisessä sit myöhemmin. Nyt menet väärin suuntaan. No sitten on tilastot. Minkä takia on hyvä, että meillä on hyvät tilastot. Ja ehkä tulevaisuudessa vielä isompi juttu on, että meillä on niitä tavallaan data-analyytikkoja. Niitä, jotka osaa tulkita niitä tilastoja. Et vaikka meillä on kela.fi-sivuilla paljon hyvää tilastoa, sinne tulee lisää. Mutta se ei ole ihan helppo niin kuin sanoa sieltä, että mitä on näiden tietojen takana ja tehdä johtopäätöksiä. Ja se on hyvä, että meillä on niitä, jotka on ollut niitä tietoja niin kuin suunnittelemassa niiden keräämistä, mitä oletuksia siellä, mitä tarkoittaa. Et me saadaan nykyään tosi monipuolisia tilastoja ja nopealla, niin kuin melkein reaaliaikaisesti. Et tässäkin me koitetaan sitten taas tiedolla palvella, näillä tilastotiedoilla, mutta mä uskon, että se tulevaisuus on paitsi, että sieltä tulee näitä, niin vielä enemmän se, että mitä näiden numeroiden takana on, ilmiöiden selittämistä. Ja siellä mennään niin kuin tilastotutkimus sille niin kuin välimaastolle. Et mä olin kuuntelemassa Supercellin pääomistajaa, joka kertoi niin kuin mesäätiö tämmöisessä tilaisuudessa siitä, että kuinka paljon heille tulee dataa ja kuinka monta data scientista heillä on niin kuin tekemässä niistä tulkintoja. Ne tekee tulkintoja sitten. Pääomistaja ja toimitusjohtaja tekee sitten kuitenkin niissä tulkinnoissa viime kädessä sen. Ja tavallaan näin mä näen, että dataa on yhä enemmän ja sitä pitäisi osata niin kuin kerätä oikeisiin niin kuin konteksteisiin ja tehdä oikeita tulkintoja. Et se virheellisen tulkinnan määrä on tosi suuri. Tässä on vain esimerkkejä näistä, mitä on. Ja nämä on nyt sitten perustoimeentulotuesta ja työikäisiltä, koska se on tavallaan nyt ehkä se fokus tässä uudistamisessa, mitä nyt käydään. Et paitsi, että me ollaan uudistamassa perusturvaa tiedolla, niin kyllähän me koko ajan koitetaan näitä omia palveluita, niin kuin kuntoutuspalveluita kehittää. Yhdessä tutkijoiden, meidän THL:n, muiden ministeriön hankkeissa. Ja se palveluiden kehittäminen, että esimerkiksi kuntoutuksessa, niin mä olin hirveän ylpeä aikana, kun mä sain olla lainsäädännön kehittämisessä mukana tekemässä niin kuin kuntoutuslakiin sitä määritelmää, että mitä tarkoittaa hyvä kuntoutuskäytäntö, jonka jälkeen niin kuin siihen on tullut todella paljon niin kuin tutkimusta, mutta ei ole kuitenkaan unohdettu sitä käytännön empiiristä kokemustietoa, koska meillä vaan vaikuttavuustietoa eikä kustannusvaikuttavuustietoa ole
kuin tämän verran. Ei edes terveydenhuollosta, saatika kuntoutuksesta, saatika sosiaalityöstä. Ja me ei voida mennä silloin pelkästään sen vaikuttavuustieto edellä ja romuttaa kaikki, mistä ei ole vaikuttavuustieto. Se pitää ensin niin kuin tutkia. Ja tämä on niin kuin mun mielestä sen tutkimuksen niin kuin tosi iso haaste ja arvo, että osataan tutkia oikeita asioita ja ettei tule vääriä tuloksia. Se saattaa lopettaa koko niin kuin X hyvän palvelun, jos se on suunniteltu huonosti, tulee, että ei tästä ole mitään hyötyä. No kuka haluaa rahoittaa enää, jos se tulos on tällainen. Mutta jos se on aidosti oikea tulos, niin sitähän pitää etsiä niitä muita ja se on tosi hyvä. Meidän kuntoutuspalveluita, tässä on niin kuin kuva, että nämä määrät, että nuorille, kun me ollaan nyt monessa yhteydessä huolissaan niin kuin nuorista sitä varten, että he tulisivat osallisiksi yhteiskuntaa, sitä varten, että he ei syrjäytyisi koko työikänsä ajassa ja niin edelleen, niin tehdään paljon, mutta joku ei niin kuin ihan optimaalisesti toimi, vaikka meillä on etsivää nuorisotyötä, meillä on sosiaalityötä, meillä on ohjausta, meillä on palveluita. Et paljon tehdään, mutta silti niin kun meillä on syytä edelleen olla huolissaan esimerkiksi 69 000 syrjäytymisvaarassa olevasta nuoresta. Eli tällä hetkellä mä itse muistan, kun mä aloitin Kela-uran, niin mä olin siellä niin kuin vaikeavammaisten lääkinnällisen kuntoutuksen arviointiryhmässä juristin roolissa miettimässä, että nyt tällä ei ole tätä diagnoosia, niin ei me voida antaa. Ja se on periytynyt sieltä 15 vuoden jälkeen, että nyt ollaan niin kuin nuorten osalta pääsemässä niin kuin ammatillisessa kuntoutuksessa ja palvelusuunnittelussa, että ei ehkä aina tarvitse olla diagnoosia, vaan se palvelutarve on se juttu enemmän. Ja mä en tiedä, kuinka paljon me ollaan ehkä niin kuin medikalisoitu avun tarvitsijoita tässä näin niin kuin vuosien varrella. Mutta tämä on yksi meidän painoalue, että kehitetään tarvetta vastaavasti. Ja STM jatkuvasti tietysti ohjaa sitä meidän kehittämistoimintaa eri tavoin. Et meillä on opiskeluvalmennusta, neet nuorille ilman kuntoutusta, ilman diagnoosia, oma väyläprojektia ja niin poispäin. Et jotenkin mä näen, että tulevaisuudessa niin meillä on tutkimus, kehittäminen, palvelu, palaute, sellainen jatkuvan parantamisen niin kuin kierre, jolla me saadaan niin kuin samalla rahalla yhä enemmän hyvinvointia, oman elämän hallintakykyä nuorille, vanhuksille ja koko elinkaaren aikana. Et itse asiassa rehellisesti sanoen, mä en ole niin kuin eniten huolissaan nuorista, vaan mä olen ehkä eniten henkilökohtaisesti huolissaan vanhuksista ja vanhusten palveluista, siitä heidän elämänlaadusta. Mutta toisaalta mä kyllä vahvasti kannatan sitä investointia, mitä nuoriin tehdään, koska se on niin vaikuttava sekä niin kuin sen lapsen, nuoren, koko elinkaaren aikana, että myös yhteiskunnallisesti. Mutta sitten tähän lainsäädäntöä kehittämässä osioon. Ja mä mietin, että mitä tämä tiedolla palvelu tarkoittaa, ja vähän jaottelin, että me voidaan niin kuin tuottaa tietoa niin kuin asiakaspalvelusta, ratkaisutoiminnasta, tilastoista, tutkimuksesta, niin kuin eri vaihtoehdoista ja sitten niiden vaihtoehtojen seurauksista, muun muassa näistä neljästä näkökulmasta. Ja jotenkin mä ehkä mielellään, että jos me tehdään johonkin aihealueeseen, esimerkiksi syrjäytymiseen X-ryhmän vaihtoehtoja, miten heidän lainsäädäntö, niin mielellään koittaisin saada siihen ainakin pari-kolme vaihtoehtoja niin kuin punnita ihan objektiivisesti niitä hyviä ja huonoja puolia, jotta päätöksentekijät voi siihen pyytää sitten taas lisää tietoa ja tehdä sitä omaa punnintaa ja sitten valita, mitä he niin kuin priorisoi. Nyt sitten mä oon kerännyt tähän näin ihan siitä, mitä toimihankkeen yhteydessä on kuullut eriarvotyöryhmässä, jossa pääsin olemaan asiantuntija jäsenenä, niin näistä yleisiä tavoitteita, mitä siinä niin kuin aika laajasti voitaisiin olla yksimielisiä. Ja toimihanke tulee mun mielestä hienosti niin kuin tällä prosessilla nämä tavoitteet ja sitten ne vaihtoehdot niin kuin konkretisoimaan. Ja se on niin kuin mun mielestä todella hyvää, ja me koitetaan vaan antaa sit niin kuin
impulssia sinne suuntaan, että mitä me tästä toimeenpanosta niin kuin nostettaisiin siinä huomioitavaksi. Mutta kaikki on varmaan sitä mieltä, että järjestelmän pitäisi kannustaa työhön, eli tulo- ja byrokratialoukkojen merkittävä vähentäminen. Pasi sanoi, että niitä ei pysty poistamaan, samaa mieltä, että ei, että byrokratialoukut kyllä pystyy hyvin pitkälle poistamaan, mutta tuloloukkuja ei kokonaan. Mutta siihen suuntaan meidän kannattaa mennä, koska kyllä se byrokratialoukut esimerkiksi, niin se on jotenkin niin turhaa, että niin kuin asiakas joutuu asioimaan ja tulee niin kuin etuuskatkoksia ja muuta. Et mun mielestä meidän pitää 5 vuoden säteellä niin päästä niin kuin niistä mahdollisimman pitkälle pois. Hyödyntäen teknologiaa, mutta joihinkin asioihin tarvitaan lainsäädäntöä, että voidaan esimerkiksi tulorekisteriä hyödyntää tulevaisuudessa paremmin. Sitten tämä oli siinä, tuli jo esille niin siinä eriarvotyöryhmässä tämä, että kustannusneutraalisti pitäisi tehdä uudistusta. Ja jos me mietitään tätä järjestelmän selkeyttämistä ja tulo- sekä byrokratialoukkuista poistamista, niin jos halutaan lisää onnistumistodennäköisyyksiä, niin mun arvio on se, että paras on, kun ne erotettaisiin kaikki niin kuin sisällölliset muutokset rakenteellisista muutoksista. Eli se, että me poistetaan tulo- ja byrokratialoukut, se on ihan oma asiansa. Siinä ei tarvitse välttämättä niin kuin muuttaa etuuksien tasoja tai määräytymisperusteita yleisesti. Ja mä niin kuin toivon, että niin kuin se visio on, että niin kuin näistä pääsäännöistä, ja sitten on tärkeitä asioita muuttaa myös siellä etuuksissa, mutta se on ihan poliittista päätöksentekoa sitten erikseen. Mä menen vähän tarkemmin, mitä mä tällä niin kuin tarkoitan, mutta se vaikeuskerroin lisääntyy heti, kun tulee voittajia ja häviäjiä. Tai sitten meillä pitäisi olla todella paljon rahaa, mitä ei Pasin eikä täällä Merin tai muiden esityksen perusteella ole. Sitten syyperusteisuus niin kuin näyttää yleensä, mitä olen seurannut näitä malleja, että se on edelleen niin kuin vahvasti saa kannatusta. Kukaan ei halua, että lainsäädäntöjärjestelmä on vaikeasti ymmärrettävä. Että kaikki varmaan allekirjoittaa, että selkeämpi ja ymmärrettävämpi. Ja sitten myös asiakaslähtöisen ja tehokkaan toimeenpano. Mutta sitten mitä pitää, vaikka me rajattaisiin tämä näkökulma kapeaksi, että keskitytään tuloloukkuihin ja byrokratialoukkuihin, niin silti meille jää ihan tarpeeksi ratkaistavia asioita. Eli suojaosat. Nyt meillä on tuloloukut tulee siitä muun muassa, että meillä on suojaosa toimeentulotuessa. Siellä erillinen vähenemisaste, meillä on työttömyysturvassa suojaosa ja vähenemisaste, ja meillä on vielä asumistuessa. Sen lisäksi meillä on verotus, joka hoitaa osan, sitten meillä on vielä maksut. Tämä kokonaisuus on tällä hetkellä, että ei meilläkään. Me joudutaan käyttämään sitä sisumallia asiakaspalvelussa kohtaan, että me kerrotaan, että kuinka paljon jää käteen, jos sä teet näin ja näin paljon niin kuin töitä tässä toimeentulotukiasiakkaana, tai sitten kun sä pääset sieltä pois, niin miten ne tulot muuttuu. Eli se suojaosat pitää ratkaista, ja jos halutaan selkeyttä, niin mun mielestä siellä ei voi olla kuin yksi suojaosa korkeintaan siellä pohjalla, koska 2 suojaosaa jo vaikeuttaa. Mutta suojaosa maksaa jo, jos me laitetaan, niin kuin perustulohan on itse asiassa, tämä meidän kokeilu, niin se on 560 suojaosa. Sitähän se on. Ja nyt meillä on 300 € suojaosa työttömyysturvassa ja asumistuessa ja toimeentulotuessa. Siellä on 150 tietyillä edellytyksillä. Eli tämä suojaosa pitää ratkaista. Sitten tulojen etuuksien yhteensovittaminen, niin siinä tämä lineaarinen malli, eli sä saat esimerkiksi 35% lisätuloista aina itselleen. Eli ei tule loukku. Se, että jos se heilahtelee niin, että välillä saat 35%, välillä 10 ja välillä 60, niin sinne muodostuu niitä loukkuja, ettei kannattaisi.
tällä hetkellä kukaan ei oikein tiedä, että mihin ne muodostuu. Et sinänsä niin kun informaatioloukusta, kun puhutaan, niin mä en tiedä, se voi olla joskus ihan hyväkin asia, koska se on toimeentulotukiasiakkaille niin kun todella tyly esimerkiksi se, kuinka paljon niin kun etuudet vähenee silloin, kun sä teet töitä. Sä saat itse todella vähän. Yksilö- ja perhekohtaisuus. Yksilökohtainen on selkeämpi, mutta se on kalliimpi järjestelmä. Ja tavallaan tässä nyt siihen ehkä niin kuin läpimeno todennäköisyyteen, niin mentäisiin nykyjärjestelmällä mahdollisimman pitkälle siinä, kun poistetaan byrokratiaa tuloloukkuun. Mutta sitten se on eri niin kuin poliittinen arvovalinta ja päätöksenteko, että mitä me tehdään tällä yksilö- kautta perhekohtaisuudelle. Maksuista, uusi asiakasmaksulaki on tulossa, se toivottavasti niin kuin auttaa, mutta että ne asiakasmaksutkaan ei saisi muodostaa uusia tulo- ja byrokratialoukkuja. Tässä aletaan mennä jo astetta niin kuin vaikeampiin asioihin, että yhtenäistetään. Ja sitten verotus, samoin joku Yle-vero on mielenkiintoinen, että se on tuolla yhtenä piikkinä tuollaisena tuloloukkuna. Ja sitten hakeminen byrokratialoukusta, niin pitäisi olla, että yksi hakemus, jolla voi hakea useita etuuksia, yksi päätös, ja meidän pitäisi esimerkiksi Kelana pystyä tulevaisuudessa tekemään tulorekisterin tietojen perusteella tämmöisiä veroehdotuksen tyyppisiä niin kuin, tarkistusehdotuksia. Eli tulot muuttuu, niin me lähdetään, että nyt teidän asumistuki pienenee tai suurenee, onko ok. Jos ei vastaustu 5 päivään mennessä, niin se menee automaattisesti. Asiakkaan ei tarvitse tehdä mitään. Tästä loppuun tästä perusturvalakenta tai toiseksi viimeinen dia, niin tässä oli kuitenkin työssäni se reunaehto, kuten sanottiin, että ei kustannusvaikutuksia. Ja tässä on koottu yhteen lakiin ne meidän nykyiset etuudet. Ja oikeastaan se idea, että siellä on sanottu sitten, että lineaarinen malli, mikä on sama kuin Universal Creditissä ja monessa muussa. Ja sitten tuolla pitää olla tässä mallissa turvaosa, koska halutaan edelleen se toimeentulotuen turva, että tässä niin kuin helpotettaisiin se yksinkertaisesti, mutta ei tasoihin muuteta. Ja tämä on ehkä se, minkä takia tämä malli, niin kuin, vaikka se johtuu tavallaan niistä reunaehdoista, niin mun mielestä täällä on niin kuin helpompi mennä eteenpäin valmistelussa portaittain, koska aika monessa muussa ehdotusmallissa niin mennään muuttamaan sisältöjä, etuuksien tasoja tai tekemään sellaisia paketteja, jotka on niin kuin hankalia. Tässä on nämä mallit vaan, ne oli tuolla aikaisemminkin esillä. Mutta tässä on nyt sitten tämä on henkilökohtaista visiota, että miten tulisi nyt uudistaa ja uudistua. Eli jos me halutaan hyvinvointia oman elämän hallintakykyyn, niin se kannustavuus nykyistä paremmin. Työikäiselle perusturvaetuudet yhdellä hakemuksella, eli etenkin työttömyysturva, asumistuki ja toimeentulotuki. Yksi päätös ja yhteensovitus tavallaan tehdään sit huomioiden vähän niin kuin ehkä niillä tiedoilla, mitkä hakemushetkellä, jos ne poikkeaa, niin hyödynnetään tulorekisterin tietoja. Sitten meidän täytyy ottaa nämä digitalisaation keinot käyttöön. Eli tätä yhdessä tekemistä niin me kuntien kanssa harjoiteltiin, niin meillähän ei ollut niin kuin Kela-siirron yhteydessä, niin meillä ei ollut esimerkiksi Skype tai muita välineitä alkuun. Ja oikeastaan me tarvittaisiin ne yhteiset kalenterit, jotta me voidaan yhdessä hoitaa sen moniongelmaisen asiakkaan asemaa. Eli ihan tämmöiset keinot. Yhteinen tietovaranto, tai nykyään puhutaan, että niin kuin tieto saa tavallaan tietoaltaista palvelutarvekohtaisesti, jotta me voidaan se asia hoitaa kerralla kuntoon. Sitten me tarvittaisiin tämmöinen, meillä on pientä pilotin ajatusta, niin sovellus asiakkaille asiakasohjaukseen, eli palveluiden ja etuuksien reittiopas. Tälleen niin kuin työnimenä. Eli tällä hetkellä, jos te googlaatte asioita, niin ette te löydä niin kuin etuuksia. Ette pääse selville siitä, että kuinka paljon sinulle itselle jää rahaa käteen, kun sä lisäät töitä toimeentulotukiasiakkaan tai muuten. Eikä sitä löydy helposti meidän sivuiltakaan, vaan se pitäisi olla niin kuin tämmöinen ihan kännykkä tai tietokoneella käytettävä sovellus, missä kerrotaan elämäntilanne. Sitten sä valitset siitä palvelut tai sä valitset etuudet. Sä valitset sen alueen, esimerkiksi jos sä muutat opiskelemaan vaikka nyt Tampereelle, niin sä saat tietää, mitä etuuksia, mitä palveluita, mistä asunnot. Eli suomi.fi-ajatus tyyppisesti softaan kerättäisiin
nämä kaikki tiedot, mitä meillä kuitenkin on. Ja loppuun sitten vaan, että me halutaan auttaa näiden kaikkien niin kuin tavoitteiden toteutumista tarjoamalla tietoa, mutta että kyllä lainsäätäjä on tässä aivan avainasemassa, politiikka, ja mä uskon, että meillä on tässä yhteiskunnassa niin paljon halua, että me päästään kyllä eteenpäin näissä kysymyksissä. Kiitoksia. No niin, sitten olisiko Tomille nyt kysymyksiä tai kommentteja? Mä annan Pasille. Joo, kiitos. Hyvä esitys tosiaankin, ja mä heti heitän pallon takaisin tuosta kannustinloukkukeskustelusta, eli se kotitalous versus yksilöllinen sosiaaliturva, se kannustinloukkukysymys siinä, niin silloin me tullaan juuri siihen kipeiseen tai isoon arvovalintakysymykseen, että muutetaanko me kotitalouskohtainen niin kuin tulojen huomioiminen yksilökohtaiseksi, eli esimerkiksi asumistuessa tai toimeentulotuessa. Eli juuri tavallaan se on sitten iso arvovalinta, jolla on sitten, niin kuin se ei ole pelkästään hintalappukysymys, vaan se on myös niin kuin arvovalintakysymys. Ja niin kuin mä näytin, niin se on itse asiassa perustuslaki 19 pykälään kirjattu, tämä logiikka. Että kun me mennään asumistuen ja viimeisijaisen toimeentulotuen puolelle, niin silloin katsotaan koko sen perheen tai kotitalouden resurssit yhdessä. Eli pointti on, että se ei ole pelkästään niin kuin tavallaan tekninen kysymys, niin kuin, vaan myös ihan puhtaasti meidän lainsäädäntöä syvälle tehty. Sitten toinen mainos tästä, niin tuo applikaatio, mitä tuossa mainitsit, missä saa tietää, mitä rahaa saa, niin se on lähempänä kuin luuletkaan. TITA-hanke on yhteistyössä MESÄ-tiön kanssa ja Lucifyn kanssa. Meillä on tulossa tähän mainitsemasi SISU-mikrosimulointimalliin on tulossa tämmöinen visualisointiapplikaatio. Tässä toivottavasti kesän korvilla saadaan se ulos, ja tavoitteena on juuri se, että sitä voi käyttää muutkin kuin muutama tutkija. Eli se on helppo käyttää tähän. Saanko mä tarkentaa tätä applikaatiota, että onko se siis semmoinen, että jos mä vaikka jäisin työttömäksi seuraavan organisaatiouudistuksen myötä, niin sitten tutkailisin erilaisia vaihtoehtoja, niin mä voisin syöttää sinne omat tuloni ja saada tulon niin kuin tulokseksi, että mitä etuisuuksia mä saan. Kyllä. Pasi vastaa, että kyllä, mutta täällä oliko kommentti. Joo, kiitos. Tässä alkupäivästä puhuttiin siitä, että palvelut ja etuudet pitää olla niin kuin kovin kytketty yhteen, ja nyt se tässä tuli tämän niin kuin palveluohjauksen ja tämä applikaatio nyt esimerkkinä, mutta voisiko olla jossain vaiheessa niin, että päätöksen palvelusta ja etuudesta tekee sama viranomainen? Kyllä, niinhän me tehdään kuntoutuksen osalta esimerkiksi, ammatillisen kuntoutuksen, lääkinnällisen kuntoutuksen, mutta että esimerkiksi niin kun on sitä mietitty, että pitäisikö, niin kun on puhuttu paljon, niin sosiaalityön ja toimeentulotuen niin kun yhteys esimerkiksi olla tiiviimpi tietyissä kohtiin. Pitäisikö työttömien osallistua vielä enemmän tiettyihin palveluihin? Kiitoksia Tomi, ja mä olen ihan samaa mieltä sinun kanssa siitä, että meidän pitää tarkastella myös tätä tämän päivän järjestelmää siitä näkökulmasta, mitä voidaan tehdä jo ennen lainsäädäntöä. Ja tosiaankin, kun toimihankkeessa ollaan koko ajan puhuttu tästä, että tähtäämme tuonne 2030-luvulle, niin se ei tarkoita sitä, että me niin kuin väheksyttäisiin tai unohdettaisiin niitä ongelmia, joita tämän päivän järjestelmässä on. Ja mä nyt hyvin pikaisesti, Paula antoi mulle pienen aikaikkunan, niin mä viittaan tähän hipsuteoriaan, jota mä olen käyttänyt tässä sosiaaliturvan uudistamisen kysymyksissä. Meillä on aikoinaan luotu aikamoisia hienoja järjestelmiä, jotka on todellakin lisänneet suomalaisten hyvinvointia ja turvanneet tämän yhteiskunnan kasvua monilla eri tavoilla. Ja ne on ollut meille, tämä hyvinvointivaltion rakenne, se on ollut erittäin keskeistä. Mutta kun me ollaan luotu tällaisia järjestelmiä, joihin sisältyy esimerkiksi etuuksia, joita Kela on sitten toimeenpannut, niin sitten kun aika on edennyt, niin on huomattu, että tarvitaankin tällaista, maailma muuttuu, tarvitaankin tätä, tarvitaan tuonne tuota, ja tarvitaankin tänne tätä ja tänne tuota eteenpäin, aina vaan mennään, haaraudutaan eri kohtiin, huomataan eri ryhmiä. Ja ollaan tultu siihen, että kun se ihminen on siellä, on se sitten nyt
Musta oli hienoa, kun sulla oli siellä se asiakaskokemus, oli siellä strategisena tavoitteena. Kun se ihminen on siellä nyt tämän päivän arjessaan, niin se taso, jolla ihminen kohtaa nämä kysymykset, niin se on tämä hipsutaso nyt sitten. Ja se tarkoittaa sitä, että ollaan tultu hirveän monta polkua siitä alkuperäisestä hyvästä ideasta ja tavoitteesta, joka olemme sosiaaliturvajärjestelmässä ajaneet. Ja välillä minusta tuntuu, että Kela taistelee kyllä aika hirvittävän tehtävän äärellä, kun te olette tässä kohdassa siellä toimeenpanemassa. Moni asia on viime aikoina ratkaistu sillä, että kun tämä ihmisen kohdalla täällä muutama hipsu ei sovi yhteen, niin luodaan uusi oksa tänne taas ja uusi hipsu ja sitten se taas ratkee hetkeksi aikaa. Mutta tämä on johtanut siihen, että nämä uudistamiset, niin minusta on hirveän tärkeää, että katsotaan sitä, miten tämä arki menee ja mitä kaikkea me voitaisiin digitalisaatiolla jo tehdäkään ja viimeistään sitten, kun meillä on tulorekisteri. Mitä kaikkea me voisimme automatisoida ja tehdä ilman, että yhtään ainutta lakia edes muutettaisiin. Millä me voitaisimme turvata se, että ihmiset eivät putoaisi. Ja tätä me Tomin kanssa ollaan jo puhuttu ja tätä me tulemme puhumaan eteenpäinkin. Ja me ei unohdeta sitä. Mutta samalla meidän täytyy myös katsoa todella sitä, että miten me muutettaisiin näitä. Koska jos me lähdetään täältä hipsuista. Ensimmäinen kysymys, joka mulle osoitettiin, kun mut oli tähän tehtävään nimitetty, niin oli se, että saadaanko nyt aikaiseksi se, että 16-vuotiaana eläkkeelle siirtyvän ansaintaraja on sama kuin myöhemmin eläkkeelle siirtyvän. Sä tunnistat tämän kysymyksen, että mikä se on. Ja tärkeä kysymys niille ihmisille, joita se koskettaa. Mutta jos me lähdetään näistä hipsuista korjaamaan, niin me voidaan ihan hienosti korjata nämä kaksi hipsua yhteen, mutta sitten kun me tullaan siinä samassa asiassa eteenpäin, niin me tullaan tähän solmukohtaan, ja meidän pitäisi ratkaista näidenkin asiat. Sitten kun me taas jatketaan, niin aina siellä on näitä uusia haarautumiskohtia. Ja taas me ollaan uuden kysymyksen ääressä. Ja tätä reittiä, se kiipeäminen tänne ylös, kestää tuhottoman kauan. Ja mä väittäisin, että Kelassa te tiedätte tasan tarkkaan, miten vaikeaa se olisi, eikö vaan? Kyllä. Ja tuohon vielä jatkoksi sen verran ja Pasille vastaukseksi. Joo, että se yksilöperhe asia pitää ratkaista, se on niin kuin oma, mutta me pystytään paljon tuloloukkuja ratkaisemaan jo sillä, että nämä suojaosat ja muut. Et meillä on niin kuin sellaisia erilliskysymyksiä, jotka niin kuin auttaa, pitää ratkaista. Meillä on sitä byrokratialoukkuu ja tämä on niin kuin hyvä tämä toimihankkeen lähtökohta, että siellä lähdetään niin kuin siitä isommasta visiosta, koska niin kuin silloin kun halutaan tehdä vielä isompaa uudistusta. Et mä ehkä puhuin niin kuin pienempänä uudistuksena sitä ja byrokratialoukkuus, ne on pienempiä ja ne ei vielä vastaa siihen koko iso kysymykseen, mitä täällä on tullut. Kyllä, että monella linjalla tässä kannattaa edetä. No niin, olisiko tähän vielä Tomille nyt jotakin pikaista kysymystä tai kommenttia? Mä oikeastaan ajattelen, että me voitaisiin tätä keskustelua jatkaa sitten myös seuraavan puheenvuoron jälkeen, koska se tulee osin samoille alueille.